Siinä äänestyksessä oli kyse talotaikureista, ei sinusta. Älä ota sitä henkilökohtaisesti. Henkilökohtaisesti? No henkilökohtaisesti. Herännyt kukolla ollut aikaa hiekottaa pihaa, ettei vaan asukkaat liukastu ja taita niskaansa. Niin, tiedetään. Kiitos siitä. Henkilökohtaisesti. Mä oon luutunut ja kuurannut täällä talossa joka paikka ja avannut kaikki viemärit. Me kaikki arvostetaan sun panosta. Henkilökohtaisesti mä oon herännyt keskellä yötä avaamaan ovea neidille ja hänen sisarelleen, kun on baarireissulla unohtaneet avaimet kotiin. No henkilökohtaisesti. Paketti hiivaa. No henkilökohtaisesti. Sokeria 6 kiloa. No henkilökohtaisesti. Paraskin puhumaan. No henkilökohtaisesti. No henkilökohtaisesti. Ressukka. No henkilökohtaisesti. Valehtelemaan poliisille.